Lismar osakeyhtiö on Tukesin hyväksymä paloilmoitinliike ja olemme toimineet alalla jo yli 40 vuotta. Toimen kuvaamme kuuluu paloilmoitinjärjestelmien suunnittelut ja laitetoimitukset sekä asennustarkistukset, huollot, testaukset ja ylläpidot. Olemme tuoneet markkinoille uutta teknologiaa sisältävät paloilmoitinjärjestelmät sekä kokonaan uudenlaisen näytteenottojärjestelmän. Järjestelmämme on markkinoiden ainoa palonilmaisujärjestelmä, joka antaa paloilmoituksen jo ennen näkyvän savun muodostumista. Järjestelmä toimii erittäin vaativissakin olosuhteissa, mutta on immuuni turhille hälytyksille uudenlaisen ilmaisutekniikkansa ansiosta. Autamme mielellämme kaikissa palonilmaisualaan liittyvissä kysymyksissänne. Lismar Oy, ratkaisunne palonilmaisujärjestelmissänne.